Kiitos Pekka ja kiitos tietysti THLlle mahdollisuudesta tulla tänne esittämään näitä omia asioita. Tämä otsikko on sangen laaja, joten minä ihan tietoisesti olen kaventanut tämän todella yhteen esimerkkialueeseen, mutta esimerkkialue on hirveän tärkeä, koska se liippaa siihen, miten me tässä terveydenhuollossa ja sosiaalipuolellakin halutaan, eli vaikuttavuuteen. Ja mä lähden ihan Ihan ytimeen, jos ajatellaan tämmöisiä filosofisia kysymyksiä, että mikä on lääkärin työn tavoite, niin kuin, miten sitä pitäisi mitata, onko se niin kuin kohti potilasta, kohti yksittäistä ihmistä. No, tietenkin jokainen meistä, joka joskus sairastaa, niin toivoo kohtaa, sen lääkärin, että se energia ja se kaikki niin kuin kohtaaminen koskisi minua ja henkilökohtaisesti, mutta kyllähän siinä on muitakin intressipitäjiä, maksaja. Maksaja haluaa tietysti maksaa vain vaikuttavasta työstä, mutta myöskin terveyshuollon organisaatiollakin on se sitten sairaanhoitopiiri, terveyskeskus tai yksityinen lääkäriasema, niin silläkin on intressi. Se haluaa, että se työ tehdään tuottavasti, koska se tuottavuus on a ja o sille, että tätä työtä yleensä pystytään tekemään. Muuten yksityinen puoli menee konkkaan ja julkisella kulut menee liian korkeiksi. Ja tietenkin yhteiskunnan näkökulmasta tässä on kysymys todella laajoista kysymyksistä, on tietenkin tasa-arvosta ja kaikista positiivisista asioista, mutta yhteiskunnan näkökulmasta on myöskin tuottavuuskysymys. Varsinkin tämmöisen aikana, jossa talous laahaa, niin me toivotaan, että terveydenhuolto nimenomaan toisi tuottavuutta myöskin, ja se on osa sitä vaikuttavuutta. Ja niinpä tämän esityksen koko kärki lähtee siitä, että jos miettii, että miten me tällä hetkellä terveydenhuoltoa tehdään, niin voisi yksinkertaisesti sanoa, että tämä on rakennettu ensisijaisesti akuutteja ja sairauksia varten. Siis sitä varten, että joku teistä saa nyt tällä hetkellä vaikka sydänkohtauksen tässä, niin ambulanssi hakea ja tuolla hoitaa hoitajat varmasti tosi hyvin. Mutta sen sijaan tätä järjestelmää ei ole rakennettu kauhean hyvin kroonisia sairauksia varten. Ja jos mietitään niiden kustannusvaikutusta tässä yhteiskunnassa, se on kuitenkin huikean suuri koko terveydenhuollon kuluista. Ja niinpä myös sitä pitäisi johtaa. Ja, ja siinä on oikeastaan se kiteytys tälle esitykselle. Eli tietojohtamisen pitäisi mennä syvemmälle kuin pelkästään talousjohtamiseen. Me toki terveystalossa tehdään sitä tarkasti, pyritään aika lailla samoja asio samalla tavalla etenemään kuin mitä äskeisessä esityksessä on Oulu eteni. Mutta sitten me on haluttu lähteä myöskin siihen, siihen substanssiin, siihen sisältöön, mitä me tehdään. Mä yhdellä kuvalla näytän sitä, että mikä, mistä, minkälaisesta organisaatiosta mä tulen tämä Suomen terveystalousakeyhtiö, eli terveystalo näin lyhkäisesti, niin se tuottaa 10 prosenttia Suomen lääkärikäynneistä. Ja tämä on oikeastaan se tärkein luku niin miettiä, että 10 prosenttia, itse asiassa on yli 10 prosenttia, se on aika paljon. Se tarkoittaa sitä, että meillä on huikea mahdollisuus käyttää hyödyksi sitä tietoa, mikä kertyy siitä potilasvirrasta, ja se, että kuinka hyvin sitä käyttää, niin se on, minusta se on organisaation ykkösvastuulla. Ja Ilolla tervehdin niin kaikkia niitä hankkeita, mitä tällä hetkellä esimerkiksi valtiovallalla on lainsäädännön osalta siitä, että kun kantahanketta viedään eteenpäin, että miten sitä tietoa voitaisiin hyötykäyttää toissijaisesti, siis myöskin sen yksittäisen potilaanhoidon lisäksi niin kuin tällaisena massatietona. Mutta tässä meidän mun esimerkissä on niin samoja elementtejä, mitä, mitä sieltä pitäisi sitten siltä kannasta saada. Ja jotta me pystytään toimimaan, tämä on varmaan kaikki muut yritykset ja sairaanhoitopiirit ja terveyskurssit terveys toimii samalla logiikalla, mutta lähtökohtana on se, että meidän pitäisi meillä niin laatu pitäisi kattaa ja nähdä laajalti. Laatu tietysti on lääketieteellistä laatuun, ja se on se, mitä minä tässä just äsken haastoin, että sitä ei mitata. Sitten se on tietenkin sitä toiminnanlaatua, eli sitä tuottavuutta. No siinä Suomessa on päästy paljon eteenpäin, että täällä on paljon liinhankkeita ja muita, ja niitä osataan mitata tehdään KPI-mittareita, eli avainmittareita sille, kuinka nopeasti potilas vaikka pääsee päivystyksestä eteenpäin tai, tai vastaavaa. Sitten tuo kolmas tuo alinkantti tuossa, mikä meinaa jäädä kyllä helposti unohduksiin, se on se kokemuksellinen laatu, eli se, että mitä me kansalaiset, kuluttajat, asiakkaat, potilaat, miten me koemme sen palvelun, mitä me ollaan saatu. No, me yritetään elää tämän laatukolmion mukaan ja, ja panostetaan kaikkiin noihin osa-alueihin, ja, ja, ja nyt jotta tuo lääketieteellinen laatu paranisi, niin me tarvitaan läpinäkyvyyttä tähän järjestelmään. Ja läpinäkyvyys tarkoittaa sitä, että pitää pystyä aukaisemaan tuloksia. Ja, ja, tässä Suomi ei ole mitenkään kärkimaa. Näistä tulosten aukaisemassa kärkimaita itse asiassa on meidän naapurimaa Ruotsi, jolla on laaturekisterit siitä, kuinka se tekee, tuottaa terveydenhuoltoa. Sieltä voitte käydä katsomassa kvaliteetsregister.se-sivustolta monisata monisatasivuisen kirjan, sivuja, jossa, tota, jossa, näette eri sairausluokista, kuinka hoito on toteutunut eri, eri sairaaloissa, sairaanhoitopiireissä tai tai tai, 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 tai sitten terveyskeskuksissa. Mutta me yritetään lähteä, tai olemme lähteneet sille tielle, ja nämä yritetään, vaan meillä on ihan faktaa tästä, ja me on päästy eteenpäinkin. Ja, ja me on lähdetty siitä, että meidän pitäisi mitata hoidon onnistumista, koska se on kuitenkin se kaikkein tärkein mittari. Ei siis se käyntimäärä, ei edes se, että onko se ihminen niin tyytyväinen, koska voisi olla tyytyväinen höpölöpöhoitoihinkin, vaan nimenomaan, että onko hoito oikeasti onnistunut. Ja siihen pitäisi, sen mittaamisen pitäisi olla reaaliaikaista, niin reaaliaikaista kuin mahdollista. Kaikki tämmöiset vaikuttavuushankkeet, jotka kertovat viiden vuoden takaisia tuloksia, niin ne on ihan yhtä tyhjän kanssa. Että ei, paljon niin naurata, taitaa vieläkin nyt vähän härnää tuota THLn tietojohtajaa, mutta THLn sivulla taitaa löytyä vielä palvelumaasta vuoden 2009 lonkkaleikkaus tiedot sieltä, että, että kuka sairaanhoitopiiri hoitaa nyt parhaita ja se on eniten uusinta leikkauksia. Mä en tiedä, onko se enää relevanttia dataa, mutta se on siellä kuluttajien käytössä, jotta ne voi, voi katsoa, että, että mihin, minne pitäisi mennä hoitoon. Ja nyt se kysymys oikeastaan tässä kuuluu, tämä on ydinkysymys, että tukeeko nämä potilastietojärjestelmät ammattilaisen työn suunnitelmallisuutta ja sitä, että ne tekisivät oikeita asioita. No vastaushan on ihan ilmiselvä, ei ne tue tällä hetkellä, mutta ei tähän pidä jäädä vangiksi. Ei ole mitään syytä ajatella, että ne pitäisi tulla potilastietojärjestelmistä kaikkien näiden tietojen. Ei Oulun kaupunki kautta niin kuin lähes siitä, että jokainen niistä järjestelmistä tuottaa sen datan ja sitä katsotaan erikseen, vaan siellä ne kerätään keskitetysti jollakin hienolla järjestelmällä, joku service-orientit, architecture tai joku muu, joka kerää korkeammalle tasolle sen datan ja sitten sitä analysoidaan ja myllytetään jossakin ClickViewssä tai niiden erilaisia kaupallisia kaupallisia vehkeitä, joilla sitä voi tehdä. Me on lähetty nyt siihen, että me on rakennettu ohitse potilastietojärjestelmän tavalla niiden yläpuolelle oma kerros. Meillä sen, ja, ja, tämän kerroksen nimi, me on, me on rakennettu sitä tuote sisäiseen, sisäiseen markkinointiin, että me osaamme puhua oikeasta asiasta. Meillä on Vekotin, jonka nimi on Etydi. Se nyt on yksi nimi, mutta valittiin nimi Etydi. Ja tämä Etydi on tämmöinen raporttityökalu, eikä pelkästään raporttityökalu, se on myös ohjaustyökalu kroonisten sairauksien hallintaan. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt käytän, mulla on tässä esimerkkinä diabetes, mutta meillä on muitakin sairauksia tässä näin. Eli tämä tuottaa sille työntekijälle, lääkärille, diabeteshoitajalle, työterveyshoitajalle näkymän ensinnäkin kaikista omista niistä tämän sairausluokan potilaista, eli vaikkapa diabetikoista. Se kertoo, että paljonko niitä on ollut viimeisen vuoden aikana, tai sitten pidemmällä aikavälillä, se kertoo, se vertaa niiden potilaiden hoidon tuloksia kansallisiin käypähoitosuosituksiin, eli näistä on ihan standardisuositukset olemassa niin kansallisesti kuin kansainvälisesti, Eli tämä kertoo, että, että hyvä Juha, sinulla on, sinä olet hoitanut 70 diabetikkoa viimeisen vuoden aikana, niiden hoitotasapaino näissä, näissä ja näissä parametreissa on tällainen, ja hoitosuositukset kertovat, että niitä pitäisi olla tämmöinen. Sitten mä näen se meidän lääkärin tai hoitaja, sen näkee myöskin, pystyy vertaamaan, mitä, mitkä, mitä hänen potilaattensa tulokset on verrattuna siihen yksikköön tai koko terveystaloon. meillä on siis aika iso massa tässä. Ja sitten sen lisäksi, että hän näkee, että kuinka hyvin näitä potilaita, tai mikä näiden potilaiden hoidon taso on, niin pystyy näkemään myöskin se, että kuinka hyvin itse on noudattanut niitä käypähoitosuosituksia. Että onko noudattanut 100 prosenttisesti, 70 prosenttisesti vai 10 prosenttisesti. Ja tämä joutuu tietysti tämän analyysin tekemään niiden eri asioiden mukaan, mitä sieltä pitäisi mitata. Mutta siihen tulee näkymä. Ja tietenkin tekisi mieli sanoa, että, että, meillä on kaikki hoidettu älyttömän hyvin, mutta kyllä se reaalimaailma on semmoinen, että ei niitä niin, niin kamalan hyvin on noudatettu niitä käypähoitosuosituksia. Mutta mä uskallan sanoa, että meidän organisaation kohdalta, ja sitten me voin haastaa heti, että kuka teidän, että kertokaa teidän organisaatiosta teidän tulokset, niin sitten nähdään, että ollaanko me huonompi vai parempi. Mä luulen, että me ollaan aika samanlaisia. Se, mihin mä pystyn tällä hetkellä meitä vertaamaan, Ruotsi. Mutta en Suomeen. Suomesta ei löydy mitään tällaisia Tämän tyyppisiä malleja pohjois on päästy pisimmälle tässä julkisella puolella. Että siellä alkaa tulla jo tämän tyyppistä dataa. Sitten se ei riitä se, että mä näen kuinka hyvin minkä, tämän kyseisen potilasluokan, vaan tämä myöskin huomauttaa mulle, että mikäli niistä järjestelmästä löytyy sellaisia potilaita, joilla ei ole tämän kyseisen sairauden diagnoosia, mutta selvästi kuitenkin ne diagnoosin kriteerit täyttyy. Eli kun me löydetään vaikkapa parikymmentä 000 diabeetikkoa, niin me löydetään yhtäkkiä 2000 sellaista, joilla täyttyisi kriteeristä, mutta ei kukaan muistanut koskaan laittaa diagnoosimerkintää. Me emme tietenkään tiedä sitä, että onko nämä niin laiminlyöty näiden potilaiden hoito, vai onko siellä se diagnoosin kirjaaminen. Mutta eni se kertoo, että meillä on, niin järjestelmä, että meillä on niin toiminnassa kehitettävää. Ja sitten Tämän jälkeen, kun me tiedetään, että meillä on diabetikoja, niin me löydetään myöskin ne potilaat, jotka ovat sairastumassa diabetekseen, eli josta taas potilastietojärjestelmästä pystyy poimimaan, että nämä eivät täytä sairauden kriteerejä, mutta ei enää täytä terveenkään kriteerejä. Näitä muuten on kolminkertainen määrä verrattuna niihin diabetikoihin. Ja niinpä yhtäkkiä meillä on työkalu, joka kertoo, on segmentoinut meidän populaation, mitä me hoidetaan, sen 10 prosenttisen joukkion suomalaisia, mitä me ollaan nyt hoidettu tai tehty niitä anteeksi, 10 prosenttia lääkärikäyneistä, tässä on vaikka 500 000 työterveyspotilasta tässä joukkiossa, me löydetään sieltä, että noin 10 prosentilla on joku sokeriaineenvaihdunnan häiriö, siis joko diabetes tai sen esiaste, joka muuttaa ihan toisenlaiseksi tämän työnkulun. Me voimme pystymme hakemaan niin pilkkomaan sen joukkion ja kohdentamaan sille toimenpiteitä. Ja tässä on nyt esimerkki siitä, miltä tämä näyttää. Sitten sen jälkeen tietenkin tätä tasapainoa, hoitotasapainoa pystyy katsomaan. Ja me olemme rakentaneet tähän työn kulkuun ohjaavan apuvälineen, eli jos nyt sitten lääkärillä on vaikka huomispäivänä on lista, jolla on sitten 15 potilasta tai 20 potilasta, niin aamulla tai vaikka tänään hän voi katsoa tästä järjestelmästä huomispäivän työlistan, ja tämä huomauttaa poimii ne potilaat, jolloin on joku niistä riskeistä, mitä me ollaan pystytty tunnistamaan, ja muistuttaa siitä, että huomenna on kolmannella potilaalla, Matilla, on kohonneet kolesterolit, kohonnut verenpainia, ja et ole tehnyt diabeteksen vuostarkastusta tai että se on selvästi laiminlyöty. Ja tämä muuttaa silloin sitä otetta siihen hoitoon, että vaikka se potilas olisi tulossa jonkun toisen syyn takia, niin tulee hoidettua myöskin tämä varsinainen sairaus kunnolla. Ja näitä muita vastaavia esimerkkejä, ne luotiin tuonne esimerkiksi maksasairauksiin omansa. Maksasairauksilla tarkoitetaan suomeksi alkoholisairauksia, mutta me kirjoitettiin siihen maksasairaudet. Ja se poimii ne eri kriteeristöt, millä niitä alkoholin väärinkäyttöä tai liikakäyttöä haetaan. Ja tänä aamuna mä kattelin ne tulokset, että mikä meidän esimerkiksi sitä työterveyspopulaatiosta, että mikä prosentti on sellaisia, jo, joilla on joku niistä riskeistä, mikä kansallisesti on tunnistettu maksasairauden, eli alkoholimaksasairauden riskiksi on koholla, niin mä en tiedä, kysyt, mitä veikkaat, että mikä on se prosentti, mikä, mikä tämmöisiä riskipotilaita löytyy? No, no, kymmenen löytyy meiltä, ja minusta se on kamala määrä, siis tästäkin populaatiosta kymmenen prosenttia teistä juo liikaa viinaa, Eli siis, tai meistä anteeksi, ei teistä, vaan meistä. Ja tota, mutta että, nyt kun me puhutaan tietojohtamisesta, niin, niin ja kuten huomaatte, olen kaventanut tämän vain niin yhteen esimerkkiin tähän kliiniseen työhön, enkä käynyt läpi meidän talous- ja muuten. mutta, mutta tämä on niin kuin hirmuisen tärkeää, koska nyt kun oon, meillä on puolitoista vuotta, me olen treenattu tätä, niin tämä johtaa siihen, että kun meidän lääkärit näkee itse ja hoitaa sen työnsä tuloksen, niin näkee ihan aivan uuden ulottuvuuden, mitä ne ei koskaan aikaisemmin ole nähnyt. Ennen ne on ollut kuvitelma, että ne muistaa, että okei, okay, on minulla diabetikoita, mä hoidan niitä niin ja näin. Mutta nyt ne ekan kerran näkee, että paljon niitä on ollut, kuinka hän niitä hoitaa, ja kuinka tarkoittaa sitä, että kuinka suhteessa virallisiin suosituksiin. Ja ilman sillä, että, että me on vielä lähdetty varsinaisesti niin kuin niitä höykyyttämään niitä meidän työntekijöitä tai lääkäreitä, niin pelkästään se, että me on tuotu benchmarking-tieto heidän näkyville, johtaa siihen, että heidän suorituksensa lähtee paranemaan. Ja tämä kaikkihan koituu viime kädessä sen potilaan hyödyksi. Ja me on pystytty perustelemaan tämän tyyppinen niin investointi sillä, että ja myöskin tekeminen. Eli tietysti kun meidän asiakkaina on, asiakkuuksina on nimenomaan yrityksiä, niin yritysten näkökulmasta tämä on erittäin järkevää, että me hoidetaan nämä kunnolla, koska meidän omasta järjestelmästä me nähdään, kun me mitataan myöskin sairauspoissaoloja, kun siis me nähdään niin nollapäivästä lähtien ne toisin kuin Kelan tilastoista jos näkisi päivän jälkeen, niin kun me nähdään, että huonossa tasapainossa oleva diabetikko on kymmenen sairauspoissaoloa päivää enemmän poissa töissä, töistä kuin hyvässä tasapainossa oleva. Eli kun puhutaan vaikuttavuuden mittauksesta, niin me nyt ei mitata tästä endpointia, että koska joku kuolee, tai, että, tai edes tässä sitä eläköitymistä, vaikka sitäkin me mitataan, vaan me mitataan tässä, että tehdäänkö oikeita asioita, tehdäänkö niitä, joita pitäisi, ja mikä on niiden tulema. Ja sitten me joudutaan luottamaan ja uskomaan siihen, että koska nämä on kansallisia suosituksia, nämä on todella korkeasta tasolla leimattuja, nämä on kansainvälisiäkin, niin, niin ne on sitten las, niin suunnitelleet oikein sen, että se oikea tekeminen johtaa hyvään lopputulemaan. Ja tässä vielä, että miksi me tämän otettiin tämä diabetes esimerkiksi. Meillä on nyt siis jo, siellä on, niin näitä ryhmiä on jo, jo tota, paljon enemmän kuin tämä diabetes, mutta tämä diabetes on vain sellainen veike esimerkki, että, että, jos tämä diabetes, kun ajattelet, kuinka paljon meillä nyt tällä hetkellä on diabetikoita, niin tämän, aikaan aikaansaama kansallinen taakka on aika huikea. Että jos me puhutaan, että ajatellaan, että sote-uudistuksen pitäisi tuottaa ehkä noin kolmen miljardin hyödyt, siis näin karkeasti, koska sen piti sen piti vaikut... Viime hallituksessa todettiin, että, että kun me haattiin, Suomi haki uutta luottoluokitusta, niin, niin, jotta me saatiin sen luottoluokituksen, niin silloinhan ilmoitettiin kansainvälisille markkinoille, että puolitoista prosenttiyksikköä vähennetään kestävyysvajetta eläkeuudistuksella, se on kolme miljardia, ja puolitoista prosenttiyksikköä vähennetään kuntien tehtäviä niin kuin järkeistämällä, joka tarkoittaa Suomeksi sote-uudistusta pääsääntöisesti, se on toinen kolme miljardia. No sitä kolmesta miljardista nyt ei kukaan puhu, mutta tietenkin se tavoitehan on tuolla olemassa. On no diabetes, sen hoito ja sen komplikaatiot aikaan saa suorat, suoria kuluja terveydenhuoltoon 2,5 miljardia. Tämä on Diabetesliiton laskema sieltä. Eli 2,5 miljardia suoria kuluja ja sitten miljardi on ennenaikaisen eläköitymisen aikaan sama kulu, mikä syntyy siitä, kun diabeteksen sairaudet johtaa siihen, että ihmiset eläköityvät. Tämä ei ole vanhojen ihmisten sairaus tai aikuistyypin diabetes, vaikka niin ajatellaan. Eli meillä on 3,5 miljardia tuolla pottia, että jos sitä edes vähän pystyisi hoitamaan paremmin, niin sieltä olisi nopeasti vaikka 350 miljoonaa euroa saatavissa. Tuossa muutama muu, muu propagandatieto. Ja sitten se, mitä me haaveillaan tästä nyt eteenpäin. Ja meillä on jo siis piirustuspöydällä ja, ja tavallaan tilauksessa meidän seuraavat kehitysmuodit meidän, meidän tota, potilasportaaliin. Meillä on tämmöinen oma terveyspalvelu, josta potilas pystyy näkemään esimerkiksi lamparatuloksensa ja muu. Ja me lähdetään sitten, että me ruvetaan informoimaan sitä potilasta, eli kertomaan, että hyvä diabetikko tai hyvä. Jeppe, että olet juonut liikaa alkoholia, tai että, että me ruvetaan näyttämään, se on tietysti vaikeaa, että täytyy opetella, ja kaikki varmaan opetella, mutta me yritetään viestiä sähköisesti, että, että sinulla on tämmöinen ja tämmöinen sairaus, tai tämmöinen ja tämmöinen riski, sinua on hoidettu näin ja näin, ja nämä tulokset suhteessa valtakunnallisiin tuloksiin on tällaisia ja tällaisia, tämmöisiä niiden pitäisi olla suositusten mukaan, ja näitä asioita sinulle pitäisi tehdä jonka jälkeen me tavallaan ruvetaan ottamaan sitä potilasta voimakkaammin siihen hoitoketjuun osalliseksi. Eli jos me nyt ollaan tähän mennessä lähdetty siitä, että me koulutetaan meidän lääkäreitä ja hoitajia tsekkaamaan, että oikeat asiat on tehty, ja että sitä potilasta hoidetaan hyvin, niin seuraava askel on nyt se, että me ruvetaan kouluttaa myöskin sitä potilasta tietämään, koska ne teistä, joilla nyt on joku tämmöinen kroninen sairaus, niin tyytyväisesti käytte lääkärin vastaatolla ja, ja niin poispäin, mutta oikeasti jos nyt lykkääntyy joku labrakoe tai lykkääntyy lääkärikäynti, niin te ette ole moksiskaa siitä, etteikö te voi olla oikeasti varmoja, että onko teille kysytty ne kaikki oikeat kysymykset, onko teillä kaikki oikeat lääkkeetkään. Herätkää, siis miettikää oikeasti. Te vaan luotatte siihen, että se kohtaaminen on ollut hyvä, mutta ei liian mustaa valkoisella siitä, että tehdäänkö oikeita asioita. Eli me ruvetaan muuttamaan aika lailla tätä toimintamallia, ja, ja, tota, tietysti, mä, ja uskon, että tämä tulee niin toimimaan ihan tota, ää, niin laajemminkin. Joten me muutetaan meidän ammattilaisten työtä, ja, ja jos ajattelee sitä, että mitä me oikeastaan tehdään, niin me ruvetaan johtamaan niiden ammattilaisten työtä. Tiedolla. Mutta se johtaminen ei ole sellaista perinteistä johtamista, että me voidaan käskeä ja ohjata, että muuta, vaan se, että tämä perustaa tiedolla johtaminen tämä systeemi. Eli, ja me halutaan näyttää lääkärille tai hoitajalle, että hoitaako hän niitä, tekeekö hän asianmukaiset kirjaukset, koska kirjausten puutteellisuus tulee tässä nopeasti esille, ja sitten, että tietääkö hän, mitä asioita tehdään. Ja, ja tällä tiellä me ollaan nyt oltu, ollut tosiaan puolitoista vuotta ja, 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 laajennettu tätä ja jatketaan ja, ja vaikuttaa erittäin hyvältä ja, vielä ei ole tullut tällä hetkellä kilpailijoita Suomeen, mutta kyllä mä ihan vilkottomasti toivon, että kohta rupeaisi tulemaan. Kiitoksia.